Se mä otan taas sanoa, että mä en olekaan niin tyhmä siitä, koska mä olen tulokselta yrittämässä. Mikäs nainen? Älä ikinä luota naiseen. Mitä sitten? No mitä sanoo sitten, jos mä en halua sitä olla sun pieni? Siirrytäänpä kysymään kolmannelta ensin. Kuulla on huonolta, voisitko toista? Jos ei haluaisi tavata sun perhettä, mitä tekisi? Jää, mä luulen, että mun perhe tulisi silti tapaamaan sua. Todennäköisesti. Kakkonen. No, en usko, että sillä on väliä. Elän yksin, asun yksin, liikun yksin, parastelen yksin. Eikä minun perheelläni ole väliä, joten en usko, että se haittaisi. Ykkönen. Mä asun edelleenkin saarella ja mulla ei ole siellä mitään. Loppuu miekkä. Sora. Kerro itsessäsi. Olen Komuni ja haluan kahvia.
tilaa. Te. Kolme. Olen Kanda Juu. Mitä mieltä olet näistä takapeluista? Ei kiinnosta. Olen Isumi. Ja mä teen töitä, koska mä rikon kauheasti tavaroita. Mä en vaan voi sille mitään, mutta mä koitan elää sen kanssa. Mä ilman masteria, koska se pakottaa kokea mut tällaisia outoja vaatteita. Anna. Ja mä todellakin palvon Isumia. Siis, ja tää vaatteet on tosi hyvä. Täältä näyttää aurinko ja kuu. Mitäs viimeinen? Kysyjällä meillä on siis suklaata takataskussa. Sisään! Tiesittekö, että listauksen maailmanmestaruus on ainakin jossain vaiheessa kuullut Suomelle? Joku äijä jostain listas 3 päivää peräkkäin myös käydessä vessassa. Mietikäpä sitä. Totta. Seiniin lorottelee. Kerro itsestäsi. No, mä oon tämmönen sydämetön, tukkainen, ilkeä. Mies. Siirrytään kysymyksiin. Eli tämän haluaisinkin kysyä kohdalla. Elikkä mitä jos sanoisinkin, että en ole oikeasti mies? Mies, joka ei ole mies. A. Kuppi kahvia korjaa asian. B. Mielipide eroilla ei ole minkään väliä. B on yhteistä mieltä varmasti. Kaikkeen. C. Ostatko kysymyksen? No jos sä nyt saisit tietää, että se ei ole oikeasti mies, mitä sä ajattelisit? Mä saattaisin kysyä kun niinku heti ekana, että miten sä sit oot? Seuraava kysymys. Okay. Elikkä jos löytäisit minut olemassa treffeillä jonkun toisen kanssa, mitä tekisit? En puhu! Mitä näin myönnetä? Onneksi. A. Ehkä se asia korjaan. Älä sano kahvilla. Kahvilla. Kahvilla korjautuu. B. Niin kauan kuin se ei ole minun ongelma, niin se ei kiinnosta. Positiivisuus. On kaiken Ö ja E. C. Siinä tapauksessa antakaa aseen. Ei jäseitä. Vielä. Mitäs tuohon sanot? No, mitä sopii? No aseisiin. No. Sitä on jees? On. Selvä. Kysymyksiä? Mitä jos kidnappaisin sinut? Otaako kahvi kidnappaustilanteessa? Ei, mutta vähemmän töitä. Tekisi vähemmän töitä.